Tällä hetkellä poistotarjouksessa on änkeriä, jossa maali ja täyteaine on erottunut. Tuosta ainakin näkee kohtalaisen hyvin. Kuula näyttää muuten ihan täysin pyöreältä. Laitetaan tuosta lippaan täyteen. Tuolla näyttää olevan tommonen sissausteippi. Maalitauluna koitetaan, mitä tää ampuu etäisyys maaliin noin 15 metriä. Nyt kävi sellainen tuuri, että kukaan ei usko, ellei olisi ollut videolla. Teippi tipahti nimittäin ensimmäisellä laukauksella. Sanoisin, että ihan kohtalaisen hyvä tarkkuus, mutta testataan vielä lisää, mitä tää ampuu läjää. Näköjään yksi kuula hajosi piippuu tuossa ihan lopussa. Siitä johtuen ilmeisesti toi lähti pikkasen sivuun. Muuten tosi nättiä kasaa. Niin tästä hyvää edullista treenipalloa. Tai no hyvää, mutta edullista treenipalloa. Otetaan vielä drop-testi, eli pudotetaan 1,5 metristä tohon kovalle betonilaatalle kuulia ja katsotaan miten tää käyttäytyy. Ainakin tuossa ammuttaessa tosiaan yksi kuula hajosi piippuun, niin veikkaisin olevan kohtalaisen herkkää, mutta tämähän se varmistaa. Jes, eli 3 pomppas, loput hajos. En voi mitenkään suositella tätä mihinkään vuokramerkkaimiin, ellei käytössä ole emekit, mutta esimerkiksi kilpamerkkaimiin ja tosiaan emekkeihin, niin varsinkin erinomainen kuula tähän hintaan. Ei muuta kuin heipaat.